rapula. Ei ole. Mikä on rapula? Ei ole rapula. Ei. Nyt koistellaan pääsiäismunaa. Pääsiäismunaa. Pakko syödä välillä. Kahteen kolmeen päivään syönyt juuri taas mitään. Loppu kaljajuonti. Nyt on oluet juotu. Muutamaksi päiväksi taas ainakin. Joo, eilenkin tuli jo lopeteltu hyvissä ajoin. Illalla. Vittu näkyy se auki. Munaa! 4-5 munaa ainakin. Vittu näkyy niin pieni. Munaa! Nythän on pääsiäinen. Pieni on munat kyllä. Pieniä munia! Ai ai. Noin. Siitä lähtee munat paistumaan. Sitten. Otetaan tosta vielä. Juustoa otetaan. Tehdään pienet liapuskat. Lautanen tosta. Rapulamättö. Rapulamättö. Tää vähän leipää. Noin. Aamupalaa. Leipää. Noin siitä. Tolle laitetaan. Sitten pihviä. Pistetään ihan. No pistetään vielä toi. Noin. Tolleen. Nyt vähän juustoa. Juustoa. Noin. Pistetään kiinni näin. Tonne. Noin. Vaikeeta. Noin. Noin. Noin ja noin. Sitten uuniin vähäksi aikaa. Mikro Auschwitz. Mikro Auschwitziin. Joo. Tulihan rasvaa vähän liikaa tähän. Ei se niin vaarallista. Munaa! Munaa, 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 munaa. Tämmöstä jos ottaisi ja porejuoman sekaan. Porejuoman sekaan.
jos sen sais käännettyä. Oi perkele, kun olis. Noin. Rasvamuna. Ai, ai, ai. Jalopeenoja otetaan. Herkkua. Niitä vähän kastiketta. Perkeleeko aukeaa? Noin. Munaa siitä. Rasvamunaa. Herkkua. Haarukka siitä. Eiköhän me jo ole sen verran palannut nämäkin. Nämäkin tässä. Noin. Siitä sitten munaa päälle vielä. Noin. Jalopeenoja. Noin. Muutama. Sitten tosta vähän tommosta valkosipuli, mitä tämä on, kastike. Tossa jotain chilinpaskaa. Makua. Noin vähän sen. Jos tässä elpyminen alkaisi kunnolla, kun nämä vetää huiviin. Hyvällä maulla. Näin. Joo. Näihin herkullisiin kuviin täältä taas tähän.